Hei. Tässä on nyt valmistunut yhtä aikaa kaksi kansioa, albumia ja nämä tämmöisiä junk journal, eli tehty sellaisesta kierrättämällä ja suht pelkistetyllä versiolla. Ja mä näitä kansioita löysin kirpparilta. Näitä on vielä vihreä ja punainen, mutta otin nää sinisen ja vihreän käyttöön ja tein näistä. Ja katsotaan nyt vaikka ensin tämä. Eli tähän on paperi liimattu. On tällainen sopivan värikäs tähän paperin kanteen ja lasiteipillä on laitettu. Pari valmis muualta löytyy ja nyt on tämmönen nimikyltti. Tuossa on pieni tämmönen ruusutarra ja tänne on laitettu vasiliteetti kahdesta koristeeksi. Tähän ensimmäiselle sivulle, tämä on tämmönen varmaan monelle tuttu, eli paketteja kun lähetetään, niin on tällainen pakkaustasku. Ja tässä on tämmönen yksi taki. Ja täällä on vasipiteippiä laitettu. Sitten on tässä kahdessa kansiossa käytetty ompelukonetta. Eli ompelukoneella on ommeltu saumaa vanhassa paperissa revittyjä suikaleita, vasipiteippiä ja kukka. Sinne laitettu. Ja tähän voi laittaa sitten taakse kuvia. Täällä on samaten. Tähän on laitettu tällainen banneri. Sitten on laitettu vasipiteippiä ja kiiltokuvasta leikattu tällaiset kukista tällaiset pyöreät. Sinne on vähän niin kuin kukkia. Tässä on tää vasipiteippi on vartena. Siellä lukee Journal, Junk Journal. Tähän on laitettu kirjekuori, siinä on vasipiteippiä ja koristeltu iloisilla väreillä ja täki. Tähän on tehty paperista tasku, joka on laitettu vasipiteipillä, tehty täki. Siinä on mappi. Ja tähän on ommeltu satiini, nauha, kakkupaperi ja sitten krappipaperia tuohon. Tämä on tosiaan vanha kirjan sivu. Se on samaten täällä ollut, että tämä on taitettu tämä kakkupaperi, samaten tämä paperi tähän. Tähän on taas ihan ruutu, vihosta otettu sivu, laitettu vasipiteippiä kahdenlaista, tai oikeastaan kolmenlaista, tai oikeastaan neljänlaista, tässä on samanlaista, ja tehty tasku. Ja siinä on kukka. Tähän on taas hyvin paljon käytetty vasipiteippiä, iloisenvärisiä papereita, ja nähdään on leimasimella no junk painettu. Ja tässä oli semmosia postimerkkitarroja, niin taustapaperi, se oli niin nätti, niin laitoin sen tuohon. Tähän on painettu leimasimella ja laitettu vasipitarraa. Ja tähän on pitsi ommeltu ompelukoneella. Ja nää on, löysin kaupasta kimmalle kuumaliimaa ja tein kaikenlaisia koristeita. Eli teoriassa tämän päästää tänne vähän kuin banneri, niin kuvia. Ja sinne on leimasimella painettu. Ja sijataan tähän ommeltukin. Täällä on näitä just näitä postimerkkitarvoja ja tietenkin tuommoiset leimat tuohon. Ja meillä on
asetiteippiä. Ja taas tehty tällainen tasku. Täki. Ja tämän juttu on tosiaan se, että paljon käytetty vasiteippiä. Samanlainen tasku ja taas erilaisia teippejä. Täki. Ja painettu tuohon nuo. Tämä on kangas. Eli tällainen puuvillakangas. Siihen on laitettu kruunutarra. Sitten on tämä on niitattu tähän tämän. Ja tässä on vihosta sivu, joka on tässä tämmöinen bannerina. Vähän on ruusu liimattu ja siihen on painettu perhonen. Tässä on kiiltokuvasta leikattu lintu ja laitettu sille kruunu. Vasiteippiä. Sitten tähän on taas ommeltu verhokangasta. Ja tähän laitettu vasiteippiä. Tässä on taas tehty kuumaliimalla perhonen. Ja tähän taakse sitten saa laitettua näitä valokuvia. Ja tässä oli semmoinen tarra ollut ja siinä oli tämä reunus, niin en sitä laittanut roskiin, vaan laitoin sen siihen. Ja sitten on tämmöinen vihosta leikattu sivuja ja laitettu tällainen panneri tähän, painettu semmoiselle ajanvarauskortti, niin siitä on leikattu, painettu ja leikattu. Tähän on leimasimella laitettu kirjoitusta painettu, tarraa, kukkasta, se on taas tämmönen banneri. Ja tässä on painettu junk journal kirjoitusta, vasipiteippiä ja banneri. Tosiaan, niin näitä on kiva tehdä. Tässä on tämmöinen vihosta. Ja tässä on ihan kaksipuolinen paperi. Tyyliltään sopii. Tietenkin siellä on jotain vasiteippiä. Ja tässä on revitty kirjan sivusta. Ommeltu. Tämä on ihan ommeltu tämä kukkakin tuohon. Ja täällä on sitten tuota täki. Ja tässä näkee, että tähän on meiltä tämä kukka. Ja tänne taas sitten saa laitettua tuota. On tarraa. Tässä on sitten banneri. Ja vihossa yksi sivu laitettu semmonen muistivihko. Tähän on taas tehty kuumaliimalla tää tasku. Ja tähän laitettu satiininauhaa. Ja täällä on sama toisella puolella, että se on käännetty. Ja täällä voi sitten tähän taakse laittaa. Ja tässä on tasku. Ja tätä on käytetty näitä papereita ja koristeita. Tähän on tehty tämmönen bannerit. Siinä on kakkupaperia ja sitten näitä isoja kukkia, niin ne on taivutettu tähän. Ja ommeltu tuosta päältä. Ja täällä on nää. Siinä on kukka laitettu ja sitten nappeja käytetty. Tässä on kirjekuori. Tähän kirjekuoreen on ommeltu. Ja täällä on, täällä ei olekaan mitään, mutta tähän on sitten laitettu tämmönen koristepaperi. Se on taas laitettu teipille. Tässä taas koristeltu reunat vasiteipillä ja tehty sitten täki. Ja tässä on banneri. Ja tässä on taas kirjekuori.
Ja täällä on täki. Ja tähän on taas laitettu nätti-paperi ja vasipiteipit. Tää on tehty tasku. Täällä on koristeltu. Tässä on taas kaksipuolinen paperi ja tähän on tehty tasku. Ja tähän on laitettu paperipussi. Vasipiteippiä ja paperia ja tähän laitettu tuo kakkupaperi. Eli tää oli tää ensimmäinen. Ja tässä on tää toinen. Tähän laitoin paperin kokonaan tähän kanteen. Sitten siinä on tuo kakkupaperi ja sitten laitoin tämmösen täkin ja puunapin. Ja tuossa on taas tarrat. Ja täällä on vasipiteippiä käytetty. Tää oli näihin tyyliin sopiva tää paperi, niin tietenkin sen laitoin siihen. Tämän kannen halusin koristella. Eli tässä on paperista otettu ympyröitä pois. Ja sitten näihin keskustoihin on laitettu kukka. Ja se on mukava koriste siinä. Tässä on kanssa ompelukoneella ommeltu. Eli täällä on nyt sitten hihosta, sakkupaperia ja vielä sitten ihan tämmöistä räppipaperia ja tuo ompelukoneella on. Tässä on täki. Ja täällä on teippiä ja tuohon on painettu junk journal. Ja se on ollut tässä kahden puolen, eli täältä on ihan sama löytyy. Ja täki. Ja tähän laitettu kangas ja tähän laitettu sitten tuo virkattu kukka ja tämä on molemmin puolin. Se on laitettu tuolla niitilläkin. Vasipiteippiä ja liimakukkia. Ja tähän on laitettu kirjekuori. Täällä on täki. Ja sitten on ihan koristeltu tähän, että on laitettu tällaiset raamit, että siihen kiva laittaa sitä vaikka valokuvaa. Ja samaten tähän voi laittaa valokuvaa. Sitten oli tämmöistä ihanaa kiiltävää, vähän niin kuin lapsen omasta paperia, niin se oli kyllä just niin kuin tähän sopivaa. Tein tällaisia taskuja. Ja pieniä täkejä. Ja tähän tein pitsi, on ommeltu vasipiteipit ja sitten leimasimella on leimattu nuo tuohon. Ja täällä on tehty ommeltu tuohon verhoa. Ja sitten tällainen täki tähän. Ja painettu tuohon. Tässä on klemmari, joka on tehty kuuma liimalla, eli kuuma liimaa pursotettu. Sitten sinne on laitettu kukan kuva paperista leikattu ja sitten pursotettu vielä liimaa päälle. Ja sitten on liimattu tähän lemmariin ja taas tähän. Täällä on kukkanen ja pitsiä leima tai ommeltu. Vähän tässä tasku. Annettu kuvioita sinne. Tässä pieniä käkejä. Ja tasku tähän lahjapaperista ommeltu. Ja täällä on tähän täkiin, niin tähän on tehty reikä, se on hauskan näköinen. Ja pilpikku täki, tässä on pari
tagia. Ja vanhan kirjan sivu. Ja täällä on laitettu taas muistilehti, jossa kakkupaperi ja vielä kukka taivutettu tuohon. Ja se on tälle puolelle. Sen on painettu noin. Ja tähän on tehty patipisteipistä ja erilaisista papereista. Niin tulee tasku. Ja tuohon painettu kehys. Tähän on tehty tasku. Ja näihin on tehty näin, että on taivutettu tuo kukka ja laitettu tuohon kiinni mitojalla. Mitoja on sellainen, mitä käytetään myös näissä jonkun verran tämän tyylisessä. Tehty panneli, siellä on kukka. Tähän on laitettu kukka. Ja painettu. Sellainen taiteltu. Ja on meiltä tähän. Tähän nää laitettu päällekkäin ja sitten ommeltu tuosta päästä. Täällä on tarraa patipiteittiä ja leimasimia. Se on kirjan sivu. Mä oon tehty myös bannerit. Näihin on laitettu taas kukat. Täällä on kukkaa. Taivutettu tuohon. Tähän on ommeltu vanhasta kirjasta. Täällä on vetitty sivu. Ja tehty sivu täki. Ja tuonne on ommeltu tämmönen kukka. Ja viimeinen sivu tässä on käsipiteitti ja tässä on panneri. Tällainen nyt oli sitten synty näistä. Ja silloin kun minä nämä kansiot sieltä kirpparilta ostin, niin heti oli ajatus, että näistä tehdään tällaiset sankatyyliset, eli omasta mielestäni nämä oli ihan, onnistui ihan hyvin ja just sellaisia niin kuin olin kuvitellutkin. Kiitoksia.